Joo, yritys on Suomen lämpöpuu ja 99 perustettu. Valmistetaan lämpökäsiteltyjä tuotteita rakentamiseen ja oikeastaan tuonne niin kuin rakennusten ulkopuolelle. Eli ulkoverhouslautoja, terassilautoja ja kaikennäköistä muuta, mitä siinä rakentamisessa tarvitaan siellä rakennuksen ulkopuolella. Me toimitaan niin kuin vientimarkkinoilla pääasiassa. Meidän suurimmat vientimaat on tässä Länsi-Euroopassa. Sitten Lähi-itä on noussut meillä merkittäväksi alueeksi. Ja sitten tietenkin ponnisteluita tehdään kaukoidässä ja siellä on saatukin ihan mukavasti kauppaa tässä viimeisen parin vuoden aikana liikkeelle. Että se on niinku sellainen alue, minkä satsataan tällä hetkellä, mutta toki sitten tämä tavallaan niin kuin Atlantin reunamaat, niin ne on meidän sellaisia tärkeimpiä vientimaita, koska siellä sitten se meidän tuotteen ominaisuudet tulee parhaiten esille. Jos ajattelee muita lämpöpuuvalmistajia, niin meidän erottaa se, että me tehdään niin kuin aika pitkälle jalostettu tuote sitä lämpöpuusta, että me ei sitä raakalämpöpuuta juurikaan myydä. Että se on se meidän strategia kehittää näitä tuotteita pitkälle, että meillä olisi hyvä tuotevalikoima sitten sinne rakentajille. Ja tietenkin sitten, jos vertaa ulkomaisiin kilpailijoihin, sitten tämä itse lämpöpuuvalmistus erottaa näihin, että se on kuitenkin tällainen suomalainen keksintö ja täällä suomalaiset on siinä vahvoja. Joo, menestyksen salaisuus on henkilökunta, että meillä on sitoutunutta henkilökuntaa, jotka hoitaa töitään niin kuin omaa yritystä, niin kyllä se on ehdottomasti se ykkösasia sillä, että menestyy liiketoiminnassa. Toinen on tietenkin sitten tämä meidän sijainti, eli tämä kotimainen hitaasti kasvanut puu sopii erinomaisesti lämpökäsittelyyn, niin sillä me saadaan kilpailuitua muihin nähdä. No kyllä yrittäjyydestä jotenkin palkitsevinta on se, että näkee oman työn tulokset. Toki siinä myös näkee sitten senkin joskus, jos jättää jotain tekemättä, niin edessä se tulee vastaan, mutta että kyllä se on niin kuin, parasta on se, että kun satsaa tähän ja tekee näitä töitä niin kuin sydämellä, niin kyllä se yleensä sitten tuo tulosta myös. Kyllä se joustavuus on niin kuin se millä mennään, että pyritään niin kuin joustamaan joka suuntaan ja hoitamaan suhteet hyvin. Niin henkilökunta joustaa ja yritys joustaa, niin ollaan päästy aina mukavasti eteenpäin. Ja tulevaisuus näyttää todella hyvältä tällä hetkellä. Toki odotetaan, että rakentaminen elpyy, mutta tietenkin meillä on niin kuin tuotekehityspuolella aika mielenkiintoisia tuotteita tulosmarkkinoille seuraavan parin vuoden aikana, jolla niin kuin nähdään, että niillä on potentiaalia ja pystytään niin kuin entistä paremmin palvelemaan asiakasta ja entistä enemmän tuomaan myös asiakkaalle arvoa, niin kyllä se siitä me odotetaan, että se sitten realisoituu myös liiketoiminnaksi.